en taida olla kovin terävä. Tuntuu, että aina jään alakynteen. Väittelyssä kuin väittelyssä, olen vietävissä. Vaikka sitäkin pohdin, onko kuitenkaan niin? Vai onko vaan niin, että olit varmempi siitä, että olit oikeassa? Niin kuin silloin yöpurjehduksella, kun tuuli tuntui poskipäissä. Kuuntelitko edes, mitä mulla oli sanottavana? Vai kuulitko vaan sen, mitä halusit? Taisit luulla, että tarkoitin koko maailmaa, kun tarkoitin vaan sitä yhtä ihmistä, jota en silloin auttanut junalaiturilla Berliinissä. Onko kaikesta pakko olla jotain mieltä? Mä en jaksa enää olla kaikesta jotain mieltä. Onko pakko olla hengen heimolainen? Vaan siksi, etten halua olla ulkopuolinen. Ei, mä en jaksa valita. Ei mun sisinkään valita. Vaikka suorat linjat mutkistuis ja horisonttiin hämärtyis. Thank you.
Mm-hmm.